meidän kämpään tulee ihan helvetin kuuma. Nyt taas kun aurinko alkanut paistaa ihan täydellä porotuksella suoraan ikkunaan, niin tänne tulee kunnon tämmönen sakeli you will fucking die -tyyppinen ilma. Ai voi voi. Oi voi voi. Katsotaan. Siellähän se peli kuumottelee. Ai ai. Hei vaan kaikki. Meillä oli tänään koulusta ihan helvetin hälläväliä päivä. Mä kävin luennolla noin puoli ensimmäistä tuntia aamusta. Sen jälkeen mä oon vaan koomannut. Kahvikuppi kädessä. Mikäs sen parempaa juotavaksi? Mä heti olen pois 10 minuuttia ja tää heti puhutaan tulemisesta. Ai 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 ai. Senkin perä. Voi vittu! Miksi mun täytyisi asentaa joku uusi versio tästä? Oh, come on! What? Älä nyt vaan sano, että se sakeli multiplayerin takia. Cause that's fucking gay. Ei mun tarvinnut olla kirjautuneena sisään, että mä pelaan single player -peliä. Voi vitu vittu. No 68 megaa. 7 minuuttia! Se on 68 megaa! No tervetuloa seuraavaan 5 minuuttia tätä striimiä. Tuossa on nyt selkeästi sen jälkeen, kun ne päättikin pitää PlayStation Storen tai Pleikkari 3 ja näiden Pleikkari 3 ja Vitan tuon networkin ylhäällä, niin ne selkeästi otti kaikki server powerin kuitenkin sieltä pois. Siellä on maksimi uppi tai maksimi downi on sieltä joku saakelin 2 kilotavua tunnis. Aivan varma, että ne on ottanut vain bandwidthin melkein kaiken pois. Sieltä PS3 ja Vita puolelta. Siis joo, nää lataa naurettavan hitaasti, mutta siis tää vasta naurettavan hidasta onkin. 68 megaa 5 minuuttia. Jesus. Joo, tosiaan, hei vaan Rosen ja Aku ja Jimi ja Peipposka ja Marsu. Ja kaikki munkin lurkkeet siellä. Tervetuloa 7. generaation konsolien latauspalveluihin. Heti mennä kattoon toi viimeisin musatubeesta. Hetkinen, mut mistä sä tiedät mikä se oli? How did you know? Konsoli meni heti pilalle kun meni nettiin, jep. Tässä sitä ollaan. Vai löysikö joku puhelimeen se musiikin tunnistussofta, jopa Keugen musiikkia? Heti kun konsoleissa tuli toi saatana nettiominaisuus silleen niin kuin defaultiksi, niin aivan pilalla, aivan pilalla. 17 cm Sinny oli se biisi. Aha! Mulla tän Keugen playlistin mukaan viimeisen biisi, joka on soinut, on
TSRH neat image. Whatever the fuck that means. Ei ku hetkinen muuten. Niin perkele, nää on muuten tota, joo, never mind. Nää on tota noiden, koska tää on Keugen musiikkia, niin nää biisit on mulla täällä tota listassa tietysti niinkun sen crack-tiimin ja sitten sen ohjelman mukaan. Elikkä se crack-tiimi on ollut TSRH ja se on ollut joku Neat Image-niminen crackeri. Elikkä joo, never mind. Ne vaan on käyttänyt siinä ton nimistä biisiä. Joo, kun eihän näissä keykeneissä tietenkään lue, että mikä se itse biisi on. Näissä lukee ainoastaan se, että mikä crackki ja mikä crackitiimi. 17 senttiä on kyllä aika syntinen mitta. Eihän kellään suoraan ole kuin maks 15 senttiä. Voi pojat, I have stories about a man who had a long, long Johnson. Ei, kyllä se on suomalainen. Suomalainen, jos on yli 15 senttiä, niin sitten sillä on kyllä vähän mustaa veressä. Don't put tällaista. No voi sille mitään, mulla ei ole mitään filteriä. Jos mulla olisi, niin kaikki mitä mä sanoisin olisi vaan pelkkä pii. En halua kuulla. ASMR ja minä olen hyttynen korvassasi. Mikään tästä ei kuulosta hyvältä. Sydänkäyrä stoppas. Piip, piip, piip. Mihinkä sitä ihminen sydänkäyrää tarvitte? Ei kun niin joo, kun Pleikkari kolmosella oli vielä tää hieno feature, että se lataa ensin 7,5 tuntia ja sitten se asentaa sitä seuraavat 7,5 tuntia. Mut hei, tää on ihan niinku siis PlayStation viikko. Tää on vaan niinku accurate representation of when you play with a PlayStation machine. Millainen unofficial nettikoodi on ollut SNESille ja Mega Drivella? Kuulostaa ihan vitun laittomalta. Kuunnelkaa tuota mopoa. X-Band. Mikä sitä on hyväksi käyttänyt ja miten se on toiminut? Kaikkien ne saatana haksarit on siihenkin maailman aikaan keksinyt. Jäger. Meister. Third party juttuja myytävänä. No niin, no myytävänä nuo on ollut herranjestas vaikka mitä. Kaikkia saakeli konsoli-to-konsoli-adaptereita sun muita. Ja
fucking unofficial videopelejä ne sille sun muut. Kyllähän niitä myytyä, mutta se, että ne on ollut unofficial, niin siihen on ollut syynsä. Mutta joo, aika villi, että on ollut. Mä haluan tässä vaiheessa jo sanoa yhden asian tästä pelistä. Mä pelasin tätä joskus varttin, siis mä oon omistanut tän suurin piirtein varmaan tän pelin julkaisusta asti. Mä oon pelannut tätä varmaan varttin, ja mä pidin tätä niin saatanan tylsänä, että mä suljin pelin, poistin pelin, enkä oo ajatellutkaan tätä viimeiseen. En mä edes tiedä, koska tää peli on julkaistu, joskus saatanan 2000 ja jotain. Mut siis tää gameplay oli niin vitun tylsää, että mä vaan lakkasin pelaamasta tätä noin 15 minuutin päästä. Siitä kun tää peli alkoi. Signal out of range. Okei. Ei mitään, yritetään fiksaa se. Katsotaas. Please adjust resolution. Mä tykkään siitä, että mä saan Avermedia-asetukset OBS:stä käyntiin. Pitääks mua oikeesti tää tehdä näin vaikeen kautta? Ah, there it is! Se alko toimivaa vaan kun käynnisti ja sulki asetukset tarpeeksi moneen kertaan. Mä en kirjaimesti muuttanut asetuksia mitenkään, mä vaan laitoin asetukset. Avasin asetukset ja pistin ne pois, ja sitten se alko toimii. Fucking feature. Miks mul kuuluu joku Yhdysvaltain kansallislaulu? Ei, kun siis se vaan soi mulla täällä näin. Mä olen hyvin amerikkalainen, fuck yeah. Ei, siis kyllä mulla, en mä edes saisi HDMiltä kuvaa ulos. Se ei näyttäisi edes mulle tätä kuvaa siinä tapauksessa. Mun on pakko ottaa komponentille, mutta joku paska siinä on, että toi saatana Avermedia ei toimi OBS:n kanssa ihan täysin yksi yhteen silloin, kun sä käytät komponenttia. HDMin kanssa joo, mutta jos sä käytät komponenttia, niin sit se vaan on silleen, että ei. Ja näköjään se korjautuu silleen, että sä vaan venkslaat tota saakeli asetukset menua. Jimi Hendrix-variantti, joo. Mulla muuten, mä en joskus aikanaan, kun mä pelasin tätä peliä ekan kerran, mä ihmettelin, että miksi tuossa toi lippu on ylösalasi. Mutta mä sittemmin olen oppinut sen, että sille on ihan niinkun joku oma merkityksensäkin, että se lippu on ylösalasi. Mä en nyt yhtäkkiä, se liittyy jotenkin. Jotenkin johonkin saakeli jenkkiarmeijan juttuihin. Hyvää vanhaa rockia. No niin, hyvä, tiedetään sitten ainakin, että mä sain joku 50 miljoonaa content claimia tästä. Mut joo, tosiaan. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi tosiaan pelannut tätä peliä, ja mä oon ehtinyt pelaamaan sen hetken ja tämän hetken välillä niin paljon huonoja pelejä, että ehkä jopa keskinkertainen peli jaksaa pitää mun kiinnostukseni yllä, niin nyt mä voin jopa pelata tätä, koska mä en todellakaan tykännyt tästä pelistä silloin, kun mä tätä ekan kerran pelasin. Mä olin niin fucking done kaikkien saakeli military shootereiden kanssa silloin. Checking for updates. No enkö mä nyt vittu justiinsa äsken ladannut sellasen. Mitäs teidän päivä on mennyt? Noniin. Multiplayer sinne heti.
DLC varmasti jotain täysin hyödyllistä. Optiossa meillä. Adjust in-game screen size. What? No voisiko se muun muassa olla vaikka koko helvetin näyttö? What? Miksi tää in-game screen size ei muun muassa ole koko helvetin ruutu? What the fuck? Piti katsoa luentoa netistä, kun Moodlea päätettiin päivittää seuraavan 2 tuntia. Noniin. Mulla oli aika lailla sama tyyppinen päivä. En kyllä mihinkään Moodlen päivitykseen mennyt, mutta siis mäkin olin luennolla ensimmäisen 1,5 tuntia päivästä. Sen jälkeen ei yhtään mitään. Sen jälkeen mä oon vaan kattonut YouTube-videoita ja kuollannut. Vapaapäivä töistä. Noniin. Mainiota. Moodlen lyhyitä katkoksia voi esiintyä koko illaa ja tuo kans luottamusta. Ei pojat. Resume game! Ei herra jestas, täällähän on mun vanhat tallennuksetkin vielä jäljellä. Jesus Christ. No eipä niistä ole mitään hyötyä, kun mä oon pelannut tätä tosiaan joku saatana 15 minuuttia, 20 minuuttia. Joo, siihen vaan. Koska tää tallennettu? 18.8.2013. Silloin mä oon viimeksi tätä pelannut. Mä jätän ton ihan vain for legacy. Time played 10 minuuttia. 10 minuuttia ja mulle riitti. Ja mä oon pelannut tätä kello 1.17 yöllä. Ja sä oot pelannut tän läpi silloin. Mä oon pelannut tätä 10 minuuttia. Okei, mikä on suositeltu vaikeusaste? Ei edes pelaa pelejä läpi. No sen takia tässä ollaan. Hei Vaklavo. Walk on the beach. Miks tää oli äsken niin huonolla resoluutiolla tää lippu? Enemies drop like flies. Pose no threat. Enemies are dangerous and put up a solid fight. Appropriate for most players. Mut vähän tuntuu, että mä en halua tehdä tästä pelistä itselleni mitenkään erityisen vaikeeta. Like... mä saatan jopa löytää vanhan vihani tätä peliä kohtaan, jos mä pelaan tän tolla noin ja saan turpaani koko ajan sen lisäksi, että tää peli on vain Brown Military Shooter. Palataan Combat Op. Mä oon kuullut pelkästään hyvää tän pelin tarinasta, mutta sen tarina on oikeesti niinku parasta laavessa saatanan hyvä, että tästä pelissä se ole mun mielestäni mihinkään. Koska mä en ikinä oikein oo ollut mikään military shootereiden suuri ystävä. Jee, turrekkiseksiö. Kaikkien suosikki asia mistään väistintä pelistä. Just keep it still!
Keep it steady, ja sitten tää kiekkuu niinku väkkärä. Vittu mikä player mennään, mitään! Toi oli kyllä komea. Kämpän läpi. Oliko siinä aaltopeltiä tossa helikopterin kyljessä? Niin tosiaan, hei vaan heppa. John Conrad, the greatest man I ever served with. Well, I don't know. There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the 33rd stood with him. Now, the official story is still hazy, but what all we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was 6 months ago. Then, 2 weeks ago, we picked up this transmission. This is Colonel John Conrad, United States Army. Has been evacuation of Dubai ended in death toll. Too many. Hey, Cap. Captain Walker. What is it, Lugo? Got a situation, sir. Mission critical? No, sir. Then take it up the chain, Sergeant. Roger that. Lieutenant Adams. I hear you, Sergeant. What's your status? Status is chafed, sir. You say chafed, Sergeant? Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir. Shut up, jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Yep. It's still dead. Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Yes, sir. About 800 yards away. And we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel. Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt. All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay? Roger, Dodger. Joo, ei nähtävästi jostain helvetin syystä mun Capture Cardin ääniasetukset oli mennyt aivan vitun maksimiin. Enkä mä voi oikein tarkistaa liitäntöjä, koska mulla on kirjaimellisesti vaan yksi piuha. Like there is nothing, not much I can do about that, siellä on vaan yksi piuha, mutta nyt mä forsetin sen monoksi, niin jostain syystä nyt se kuuluu molemmilta puolilta, et mene ja tiedä. Tarina on paras osuus muuten aika
sen ajan tuotospelattavuudelta. En mä tiedä, tarina on parasta olla erityisen legendaarista ja mahtavaa ja jumalallista, tai jumalauta, teillä deveillä on selitettävää. Pointti on lähinnä siinä, että mä en ikinä ole ollut mikään military shooter-fani. Ja nimenomaan Marsu, tässä pitää muistaa, että se ja Klavu olette kehunut tätä, ja te pelaatte ihan helvetisti military shootereita. Jees! Mut mä en pelaa ihan helvetisti military shootereita, ja mun mielestä ne kaikki on melkein järjestänsä tylsiä. Joten, like there's that. Like, I'm not a fan of the genre. Mutta, again, I'm willing to give this game a chance. That's why we're here. Ja he vajansa. Faktat eivät valehtele. Mies on vitu sankari. Miksei tätä peliä dubattu suomeksi? Sakeli. Toi. Resistance se kakkonen oli suomeksi. That was fucking amazing. Pitäisikö noiden ukkojen muminasta kuulla jotakin? Okei, eli nyt se on liian pienellä. Mikä on hyvä äänitaso tälle vitun pelille? Kaikki äänet pois, juontaja vetää foulit ja vuorosanat. Tää on aavikkomyrsky. Okay, grab some cover! Now check your sights. Okei, eiköhän toi riittänyt nyt. Wow. What happens in Dubai stays in Dubai. Pullot. Come on, let's just find a way down. You got it. Tämä on aika stark kontrast siihen, että Dubai nykyään on aika vitun... Toi... länsimaalaistunut mesta. So this is what's left of the damn 33rd. The man thinks otherwise, we wouldn't be here. Aivan tietysti tää on sandstormi. Let's put it to use. Da-ka-da-da-ka-da-da-ka-da-ka-da-da-ka-da-ka-da-da-ka-da-ka-da. What? That's enough, Lugo. We're just keeping it light, boss. Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission. What mission? We're basically poking the dead dog with a stick. Tuo iso auto. We have our orders. Locate survivors. City immediately. Radio command from outside the storm wall. We send in the cavalry, we go home. Hey. Nii. Did you guys hear that? Onks nää äänet nyt ihan ok? I am hurt that you'd even ask. Ain't nobody here, man. Sounds like the transmission. Huh. I could have sworn I heard somebody. Come on, let's just get this over with. Hey! Anyone out there? Doctor says what? Leave it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. Nobody's out there. Ja sit joku menee mopolla ihan täysin ohitte. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know.
Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm. This is Colonel John Conrad. Kyllä mä oon tota sitä mieltä, että niinku ideaalisella rannalla on 3,5-jalastonta naista ja ruumis. What's that supposed to mean? It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, not a fucking clue. No ei siinä taida lukea nimeä. Walker, you better come see this. Voi ei, verta. Onko tämä zombien peli? Onko tämä Resident Evil 5? Oh, fuck. That's putting it lightly. Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. Well, that doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Why? So you can kill us too? You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. I got in Torim half as Anif. Good call, Lugo. This could go south real fast, Walker. No shit. Any ideas? See that bus over there? It's filled with sand. Push comes to shove, shoot out the windows. Might give us an advantage. Hey, you need the damn 33rd? Sarbozo, I need to get you. Kill them! Take them out! Everyone move! Who the fuck are these guys? They're refugees! Survivors of the storm! That's good, right? It's a radio command. Give them the news. Be my guest. I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call. Gentlemen, less talking, more shooting! Come on, man, meet that. Got one! Damn it, I'm out!